Sois sitten. Huomenta. Mitä kuuluu? Mitä kuuluu? Tänne kuuluu ihan hyvää. Aurinko vaan paistaa ja nyt rupeaa ilman. Ilman, että minä uskon, että voisin katsoa, miten tästä selviää, niin lähteä varmaan sitten vaikka tekee jotain ulkoiluakin. Tässä ja kahvit mä laitoin tulemaan tossa justiin ihan hetki sitten ja tällaista alkaa mun päivä tästä. Miten sinun päiväsi alkaa? Alkaako se sillä, että olet joutunut puhumaan suureen puhelimeen? Tai joutunut puhumaan mitä sattuu, mutta. Eli suorastaan sanon käymään posliinilla, kun on semmoinen olo, että ei maassa kiertää. Kun olet vähän ottanut miestä väkevämpää. Joo, mä laitoin kahvia. Sitten mä laitoin itselle salaattia. Ja salaatin kastikettakin tähän. Ja on se vaan hyvää, se salaatin kastike. Valkosipuli salaatin kastike. On se vaan 5/5. Joo. Näin se meitsillä alkaa tämä sunnuntai-aamu. Kahvin voimalla ja sitten mennään nopeasti tähän. Eli kyllä toi Guitar Hero-peli on loistava. Mä oon pelannut se, tossa on toi kitara. Toi kitara on siinä. Tää on tää vanhempi kitara siinä, jos sitä tietyssä kitarassa on tossa semmonen liukunäppäin, missä voi liuuttaa sillä hienosti, mutta tossa mallissa ei oo sitä mahdollisuutta. Ja sitten eli kyllä nämä on hyviä nämä pelit. Eli on loistava peli, hyvät biisit, on hyvä. Sitten seuraava peli on kans hyvä. On hyvä. On hyvä. Tässä on hyvät biisit. Sitten tämä on vielä kans hyvä. Guitar Hero 5. On hyvä. On hyvä. Näistä ei tullut pelivideoa sen takia yhtään, kun joku sanoi, että tee pelivideo tosta. Niin en tiedä mihin sen sitten tumppais, kun ei voi musiikkia noista biiseistä laittaa tonne YouTubeen, ei voi laittaa. Kun siellä tulee tekijänoikeusrikkomus, niin eikä Vimeoon voi laittaa pelivideoita, kun on sanonut siellä, että sinne ei enää pelivideoita sen takia, kun serverit tukkoontuu pelivideoista, kun on niin pitkiä ne pelivideot, niin ne menee tukkoon, niin sinne ei voi laittaa, niin mihin sitten laittaisi hienoa Guitar Hero pelin musiikkia. Tai kun pelaa Guitar Heroa, että on kuvannut itteensä ja kuvannut peliä ja nähdä, kun toinen fiilistelee, niin millä sen laittaa. Laittaa sitten äänettömällä, ettei se peliääni kuulu, niin sitten ei tiedä mitä musiikkia se kun tulee, niin sen takia sitä ei nyt sitten laiteta sitten niitä pelivideoita siitä Guitar Herosta. Näin. Mä jatkan. Salaatin syömistä ja tällaista, niin tästä se mun meitsin aamu lähtee. Käytiin tossa ja eilen tossa, kun VT tuli, niin se tossa niin ei se vedänyt tunnistaa tai sanoi, että ihmetteli vähän kun se näki, että mitäs nyt tuulee. Ja sitten kun ulkona tuulee, niin varmaan on ollut kova tuuli, kun on tuullut niin pahasti, että partakin on vähän lähtenyt pienemmäksi. Ihmetteli sitä, että kun tuulee niin pahasti, että partakin lähtee. Näin. Näinhän se on, että se voi tuulessa lähteä ihan mitä vaan. Hiukset voi lähteä tai partakin voi tuulessa lähteä, jos ei muista tarkistella. Ei mulla sen kummempaa. Mä menen salatit naavariin, juon 2 kuppia kahvia ja katson sen jälkeen, mitä tässä touhutaan. Tästäkin pitäisi laittaa lataukseen. 1-tolppainen akkua tässäkin. Yhden kameran mä pistin jo latautuun. Yksi pitää vielä katsoa, onko GoProssa virtaa.
Tänkin voisi dumpata laturiin. Tän jälkeen, kun tää video on valmis tästä, niin laittaa tääkin laturiin. Joo, ei. Mulla sen kummempaa. Näin lähtee metsin aamu ja katsotaan, miten sinun aamusi lähtee. Ja tämmöstä, niin ei tässä sen kummempaa. Näin. Niin. Ja tämä ei ole vielä meitsin sunnuntai. Meitsin sunnuntai tulee vasta huomenna. Eli maanantai on vielä mulla vapaa päivä ja tollasta, niin tässä keritään vielä tänäänkin sitten vielä valvoskelemaan aika pitkään. Ja ajattelin tänä yönä kunnon kauhua katsella. Ei muuta kuin näihin kuvia tunnelmiin. Niin. Ei pidä unohtaa, menäsin taas unohtaa. Kyllä se näin sunnuntai hartaukseksi pitää ottaa taas lukemat, taas tästä lukemat sitten, kun te olette odottaneet innolla, että koska se taas lukasi tästä jonkun pienen otteen, että mitä siellä otteessa on, niin katsotaas nopeasti, mitä siellä on. Tässä täällä olisi. Noin taitettu, ettei noi sivut ole taitettu, kun tässä olisi sivuja taitettuna, niin käännetään ne sillä, että ne sivut ei ole taitettuna. Kun sen näkee tosta, että toi sivu on taitettu. Noniin, nyt. Stop. Tosta kohdasta. Järkähtämätön sammuu kuin tämä lamppu. Parempi sitä, joka tietää, mikä oikein on se, joka rakastaa sitä, mikä oikein on. Näihin hyviin sanoihin ja tunnelmiin ja kuviin, näihin hyviin kuviin ja tunnelmien sanoihin täältä.